Hei Tuula. Hei. Hei, sulla on täällä tämmönen ihana kirpputori. Niin on, kiva kun tulit käymään. Joo, kiitos. Meillä onkin ollut tosi vilkasta tänään täällä. Joo, täällä on niin, sulla on kahvitarjoilu, kaikkea ihanaa. Siis täällä on tommonen kahvipiste ja mäkin tein tommosen ihanan löydön, toi peili. Joo, tää on antiikkipeili. Joo, tosi mahtavan näköinen. Mä ihailin tossa vähän aikaa, niin nyt sitten uskaltauduin ostamaan sen ja olen tosi tyytyväinen. Täällä tekee kyllä löytöjä kaikenlaisia. Moikapa! Moi moi! Kirpputorin isäntä. Kiva nähdä sinua. Samoin. Jokaisella kadulla oma nimi. Täällä on Broadwayta ja Boulevardia. Hei vaan! Tervetuloa uudestaan! Mites Kapa sanoit, että täällä ollaan? Tää on tämmönen huumorikirpiksi. Täällä ollaan vaan positiivisella mielialalla. Joo. Täällä ei tosikkoja kaivata. Pari Mitä sä teet? riko. Okei. Joo. Hei Tuula. Hei, Kiva nähdä. samoin, tervetuloa uudestaan.